Tänään on meripilikkipäivä, pakkasta 15 astetta, eli kohtuu kylmä. Nyt me lähdetään kattoo tuonne merelle, että olisiko siellä kalaa liikkeellä. Laitoin pilkkireissulle päälle tämmösen 3-osaisen inuitin pilkkiasun. Tässä tulee mukana tässä asussa semmonen integroitava fleece täällä sisällä ja lauhemmalla kelillä se fleece päällä voisi aivan hyvin siirtyä. Mutta nyt kun on tämmönen pakkaskeli, niin päätin pitää takin päällä. Laitoin reissuun jalkaa Safarin termosaappaat. Ne on tosi kevyet ja tosi lämpimät ja sitten mulla on siellä sisällä vielä merinovilla sukat, niin ei tuu ainakaan kylmä. Ruvetaanpa kattelemaan. Oi. Reppuna mulla on täällä mukana tämmönen Jahtiaktin reppujakkara. Tässä on sopivasti tilaa, niin pilikkireissulle sinne mahtuu kaikki tarpeellinen mukaan. Ja sitten siinä on hyvä, kun tulee tuo jakkarakin, niin pääsee istumaan. Tää on hyvä tää metallinen koukkukauhako. Tää on tosiaan kestävä ja tässä on toisessa päässä tuo koukku. Hyvä kovallakin pakkasella. Tänään pilikitään tämmöisellä Väinön Tommi kevennetyllä tasurilla. Ja lähdetäänpä koittaa mitä ne ahavenet tykkää tästä väristä. Minäpä jään vielä pilikkiin tänne merejälle. Tämähän on tosi mukavaa hommaa, vaikka ei mitään saiskaan. Kunhan varusteet on kunnossa ja ei sitä tiedä vielä, vaikka joku tulisikin tuonne.